Ja, ja. Jag hörde att han målade en bild. Oj! Ja, vad är det? Vad händer då? Jag har det. Jag har det. Jag har det. Jag har Kalau kiri kami, bolpo. Hah. Our UAV is on us.
leaves. Tähän ei osu kukaan, se on vain aivan tuhlaa se. Tähän vaatko asu tähän? Ei kukaan. Jos kore. Kore! Flare! Skore! Jätä skore! Tää on YouTube-kamaa. Flare! Hei! Moi. Näit sä mikä Gilgamin sä sait? Toi Gilgamin sekos. Kuis? Kuis niin nähdä se granaatti. Ah shit! Mitä järkeä? Oh. Se on puheltava. Sisälle. Käytä ovea. Amam. Ja onko sä oot? Mennä on ovelle. Flare! Dindara oli kestää näin pitkään. Se oli vihu. Se oli vihollinen. Tai oma käsiin. Kato, kipet on... Tos pääsee vielä ikkunalaudan päälle. Mene sitä siltä sinne päälle. Sinne, mene. Tos on toi talo, sen ikkunalaudun. Toinen talo, toinen vieressä, oikealla. Tos on toi ikkuna, siihen pääsee seisoon. Sit voi kipeä sisään, jos on hyvin. Mene joku toinen ikkuna, siirry toiselle ikkunalle. Ei sitä tarvi hyppiä. Kyllä! Kato, sä et seison minkään päällä. Kato alas. Tää on niin juttu. Joo. Vigrisari. Pansele. Buja. Kuusi jakku.